Kiitos Nana, kiitos superisesti kun järkkäsit ajan tälle keskustelulle ja pääset jakaa vähän sun kokemuksia valmentajana. Ja mä tiedän, sulla on pitkä historia valmennusalalta, oot tehnyt kaikenlaista ja nähnyt muutosta ja sitä kautta niin kun kokemusperäistä tietoa on, mitä arvostan suuresti, niin mahtava päästä sunkaan juttelemaan tästä lyhyesti. Ja voitaisiin aloittaa sille lyhykäisyydessään, että kerro kaikille, että kuka sä oot ja minkälainen yritys Nanafit on? Joo, kiitos kun sain tulla. Mä oon Nana Heikkilä, mä oon 40-vuotias liikunta-alan yrittäjä. Ja mulla on tosiaan yritys nimeltä Nanafit ja mä oon toiminut alalla jo reilu 10 vuotta. Ja oikeastaan nykyään tai tällä hetkellä pääsääntöisesti teen valmennusta pelkästään verkossa. Että aikaisemmin olen tehnyt paljon PT:tä ja on erilaisia bootcampeja, mutta nykyään sitten toimin ainoastaan vaan onlineissa. Joo. Että on tullut paljon nähtyä ja koettua ja verkkovalmennuksia mä oon tehnyt vuodesta 2016 lähtien, eli 8 vuotta suurin piirtein. Kyllä. Ja sekin on 8 vuodessa jo vaihtanut muotoa ja muuttunut hurjasti ja kehittynyt tietenkin. Järjestelmät tullut mukaan ja tämän tyyppisiä juttuja, mitkä helpottaa asioita, mutta että pääset niistä jakaa kohta. Me ollaan tehty tässä reilun vuoden päivät jo yhdessä hommia, niin jos palattaisiin hetki taaksepäin, siihen aikaan kun ei vielä tehty yhteistyötä, niin kuvaile sun tilannetta, mistä me lähdettiin liikkeelle. Missä sä olit? No silloin mulla oli aika monessa eri paikassa valmennuksia, eli mä en ollut löytänyt yhtäkään semmoista alustaa, joka antaisi sen, niin kuin kaikki ne työkalut, mitä mä tarvin. Mulla oli ehkä niin kuin parhaimmillaan tai pahimmillaan 3 erilaista valmennusalustaa käytössä. Ja siis sehän tarkoitti sitä, että mä olin joutunut totta kai opettelemaan kaikki itse alusta loppuun, miten rakennetaan valmennuksia, mutta myös se, että miten se oli asiakkaalle, niin saattoi olla välillä vähän haastavaa, että ei tiennyt, että mikä valmennus on missäkin ja miten se nyt toimii. Se oli niin kuin todella työllistävää, sanoisinko näin, että itsekään ei oikein pysynyt aina perillä, että missä ne valmennukset oli ja mitä ominaisuuksia siellä oli, niin saati sitten se asiakas. Eli kyllä se oli aika semmoinen sekalainen sillisalaatti, vaikka tosin oli siis totta kai hyviäkin puolia, mutta kyllä se on helpottunut nyt, kun kaikki on yhdessä paikassa ja asiakkaalla on vain yksi ja ainut sovellus tai appi, mikä pitää opetella. Kyllä. Joo. Se on ehkä se suurin, mikä just se niin kuin sekalaisuus oli se haaste. Ja sitten oli myös oli kotimaisia, oli ulkomaalaisia alustoja, oli vähän sitä, että jotkut alustoista oli esimerkiksi englanniksi, kaikki suomalaiset ei osaa käyttää taas englanninkielistä alustaa ja tämmöistä. Kyllä. Mikä on ollut semmoinen yksi merkittävin oivallus tämän jälkeen, kun me aloitettiin yhteistyö, niin mitä tämän yhteistyön aikana tai sen myötä sä oot saanut jotain aha-kokemuksia, elämyksiä, mikä on? No ehkä just se, että miten helpottavaa se on, kun on kaikki yhdessä paikassa. Ja sitten se on ollut tosi kiva, että mulla on ollut se tekninen tuki Traidan puolelta. Ja aina jos tulee joku ongelma tai haaste tenkapoon, niin on joku, kenen puoleen kääntyä ja voi kysyä mielipiteitä. Ja niin kuin Traidalta on aina saanut sitten apuja siihen. Ja ehkä se semmoinen, minkä niin kuin Raidakin on mahdollistanut, niin on se, että mä oon saanut ne tarvittavat työkalut esimerkiksi niihin valmennuksiin. Ennen mä oon joutunut tekemään niitä jotenkin manuaalisesti, niin nyt ne on siellä ihan niin kuin toimivina työkaluina. Ja sitten on se visuaaliset elementit on tosi upeita Trainassa ja niitä mä oon myös kaivannut. Mutta se, niin kuin se merkittävin oivallus, niin se, että kun pikkasen ehkä panostaa enemmän, niin saa myös sitä laatua siihen. Että
ne on niin kuin semmoisia merkittävimpiä. Laatu, panostaminen, se, että saa kaiken niin kuin yhdessä paketissa, niin on ehkä se suurin niin kuin merkityksellisyys nyt tällä hetkellä ja mikä on niin kuin mahdollistanut taas tämän mun tämänhetkisen toiminnan ja esimerkiksi sit myös sen liiketalouden kasvun. Kyllä. Tai liikevaihdon kasvun. Just näin. Voisin kuvitella, että se vaikuttaa siihen kokonaisuuteen ja monesti siihen niin kuin omaan ajankäyttöön semmoiseenkin, että mihin se energia kannattaa laittaa ja mihin sitä ei kannata sitoa, että jos on monta järjestelmää, toistuvia työvaiheita, niin se voi vähän haastaa silloin. Joo, kyllä. Kulutti ihan liikaa aikaa ja energiaa ja aiheutti harmaita hiuksia. No onneksi niistä on päästy eroon, sulla on oikein upeat hiukset tänä päivänä. Kerro, minkälaista yhteistyö on meidän kanssa, miten se sujuu sun mielestä? No tuossa jo vähän mainitsinkin, mutta yhteistyö on ollut tosi sujuvaa ja se, että mä arvostan sitä, että aina saa, niin kuin, aina saa sen avun ja tuen ja ootte valmis myös sitten kehittelemään niitä, että jos mulla on ollut joku idea, niin sitä ei niin kuin heti tyrmätä, vaan voidaan, niin kuin, se oikeasti voidaan toteuttaa ja ratkaista. Ja joo, semmoinen niin kuin monipuolinen osaaminen ja arvostan myös sitä, että tekin kehitätte koko ajan sitä alustaa ja tuotte uusia ominaisuuksia ja niin kuin elätte tässä hetkessä ja vastaatte myös sen niin kuin tämänhetkisiin tarpeisiin. Mutta olen ollut tosi tyytyväinen meidän yhteistyöhön alustaan ja niin kuin. Hienoa, kiitos. Lämmittää mieltä. Nanafit on löytänyt verkkovalmennuksilleen kotinsa. Kyllä. No, mites voisitko sä suositella grindaa jollekin valmentajille? Ja jos voisit, niin kenelle erityisesti sä voisit suositella? No ehdottomasti voin suositella, mä en tiedä kuuluuko tämä nyt tämä koiran haukkuminen täällä, mutta ehdottomasti voin suositella muille valmentajille ja verkkovalmentajille, että siitä yksilövalmennuspuolesta mulle ei vielä ole kokemusta, mutta yleisesti semmoiselle valmentajalle, joka haluaa laadukasta alustaa, toimivaa alustaa, monipuolisia niin kuin työkaluja ja niin kuin haluaa pikkasen parempaa, niin voin suositella kyllä grindaa oikein lämpimästi. Kiitos. Tuosta voisi tulla meidän slogani, tuo pikkasen parempaa. Eikö? Hintalappu tulee sitten perässä. Joo, siis lasku aina. Sulla on niin valtava kokemus tältä alalta, mä tiedän, että nyt säästetään aikaa, ei käydä kaikkia asioita läpi, mutta jos sä voisit antaa jonkun neuvon valmentajalle, joka on ehkä nyt sitten vähän lähtöruudussa tai aloittanut ja kompuroi ensimmäisten haasteiden kanssa, ehkä ei vielä käytä järjestelmää tai sitten käyttää, mutta miten sä niin kuin neuvoisit tämmöisiä valmentajia, jotka haluaa unelmoi siitä, mitä ehkä sulla on tänä päivänä? No ehkä se kaikista tärkein on, että niin kuin oikeasti vaan rupeaa tekemään. Eli ei niin kuin odota sitä, että kaiken pitää olla täydellistä, koska mikään ei tule koskaan valmiiksi. Että lähtee vaan tekemään ja rakentaa sitä niin kuin omaa tekemistä pikkuhiljaa eteenpäin. Ja kyllä mä sen niin kuin suosittelen, että siihen rinnalle kannattaa ottaa joku osaava niin kuin valmennusalusta, esimerkiksi Grinda, että mistä saa sit tukea siihen tekemiseen ja ettei kaikkea tarvitse siellä niin kuin opetella ihan itse tai tehdä just sitä manuaalista työtä. Nimittäin se vie sitten aikaa ja on aina pois siitä valmennustyöstä. Kyllä mä niin kuin voisin tällä vuosien jälkeen sanoa, että semmoinen alusta, mikä on niin kuin suhteellisen helppo käyttää mäkin mietin jossain vaiheessa niin kuin ihan omaa appia, mutta ymmärsin aika nopeasti, että se on sitten aika iso luku tai summa, mikä siihen pitää sijoittaa
plus se jatkuva niin kuin tekninen tuki ja kustannukset. Eli se ei ole vaan se ensimmäinen könttäsijoitus, että jos lähtisi rakentaa siis omaa appia. Mulle tämä on esimerkiksi Trainan appi tai oma niin kuin Nanafit White Label-appi on Trainan toteuttamana niin toiminut tosi hyvin, riittävän hyvin, että ei ole tarvinnut lähteä sitten rakennuttamaan niitä omia sovelluksia. Mutta joo, eteenpäin lähdet tekemään ja sieltä se lähtee kyllä sitten muotoutumaan. Kyllä, tosi hyviä pointteja. Tuossa joo, appi on sitten se oman appin omistaminen ja ylläpitäminen. Totta kai siinä on edellytys, että on joku tekninen osaaja, kumppani, mutta että se on monesti nähdään kertainvestointina, mitä se ei todellakaan ole, vaan se on niin kuin jatkuvaa ja sitten totta kai on se tietynlainen fokus menee pois siitä core-liiketoiminnasta, joka liittyy ihmisten muutoksen aikaansaantiin ja tämmöisiä asioita. Että se appi mahdollistaa sen muutoksen tekemisen, mutta tiedän monia aloja, mitkä haluaisin niin sanotusti kaiken tehdä itse, mutta sitten tavallaan hypätäänkin vahingossa toiselle alalle siitä, mitä oltiin aluksi tekemässä, niin se vaatii omanlaista kompetenssia ja resilienssiä sitten myös. Joo, ja mullakin oli siis yksi semmoinen näistä mun valmennusalustoista mikä tuli sitten itselle vähän yllätyksenä siinä vaiheessa, kun sen oli silloin hankkinut, että piti tosiaan itse laittaa ne kaikki se sovellus sinne hyväksyntään. Ja siis sehän oli ihan järkyttävä, niin kuin, koska en ole tosiaan niin kuin esimerkiksi tällainen sovellusalan, IT-alan asiantuntija, niin kyllä siihen meni monta kymmentä tai 100 tai 1000 tuntia, kun niiden kanssa sitten tappeli. Että mieluummin nyt maksaa siitä sitten, että joku tekee sen Kyllä puolesta ja vähän paremmin. Joo, ja noikin on sellaisia asioita, mitä ei ne tule siinä vaiheessa mieleen, kun joku myy sen hienosti, että hei, nyt ei tarvitse enää mitään maksaa kenellekään ja kaikki on sun omaa. Mutta että sen tiedän, että noi on sellaisia asioita ja ne muuttuu jatkuvasti, että se miten se prosessi toimii tänä päivänä, se on 2 kuukauden päästä ihan erilainen. Siellä on tullut uusia vaatimuksia, regulaatioita. Niistä pitää olla koko ajan ajan hermoilla, että okei, nyt tulikin päivitystarve taas tuohon suuntaan ja näin. Niinpä. Niin. Se on semmoinen yksi vinkki, minkä voisi just antaa, että tekee sen taustatyön ja perehtyy niihin, että ei niin kuin osta sikaa säkissä ja yleensä jos on liian hyvää ollakseen totta, niin se on Joo. Uskaltaa kyseenalaistaa ja kysyä myös. Kyllä. Tai sitten päätyy siihen tilanteeseen, että on monen järjestelmän loukussa tai käyttää aikaa ehkä siihen järjestelmien tutkimistyöhön niin sanotusti, mikä ei myöskään ole sitä core-liiketoimintaa. Hei, jäikö multa jotain kysymättä? Haluatko lisää vielä jotain olennaista, mikä liittyy Trindaan, yhteistyöhön tai johonkin? No aika kattavasti tässä varmaan tuli, että ihan semmoinen loppukiteytys, että se on, mä oon itse arvostanut sitä just, että Trinda elää niin kuin tässä päivässä ja kehittää niitä palveluita ja vastaa asiakkaiden tarpeisiin ja jeesaa sitten meitä valmentajia kehittämään sitä omaa liiketoimintaa ja keskittymään siihen, missä on itse paras, niin ja se on sitten se valmennus. Just näin, kiitos. Lämmittää mieltä kuulla. Kerro lopuksi, että ketä Nanafit voi auttaa parhaiten ja mitä kautta suun saa yhteyden tai mitä kautta palveluihin pääsee osallistumaan? No Nanafit auttaa ihan tavallisia, aika pääsääntöisesti naisia elämäntapamuutoksissa siinä, että saa treenit osaksi säännöllistä arkea ja löytää sen tasapainoisen hyvinvoinnin ja joustavasti, riittävän armollisesti, mutta kuitenkin siellä niin kuin, sitoutuen siihen touhuun ja semmoisella hyvällä perusmeiningillä ja laadukasta, maanläheistä, yksilöllistä valmennusta. Ja mut löytää, tai Nanafitin valmennukset löytää netistä oikeastaan nanafit.fi ja sitten
No somessa, erityisesti Instagramissa on tosi aktiivinen, eli siellä voi myös laittaa sitten viestiä tai laittaa, alkaa seuraamaan, niin saa sitten erilaisia treeni- ja hyvinvointivinkkejä. Ja Instagram on myös nanafit.fi. Loistavaa. Kiitos. Sinne kaikki naiset juoksemaan nyt ottamaan yhteyttä ja laittamaan sieltä kautta paremman niin sanotusti seuraavan vaihteen silmään. Ja, kiitos. Mä en vie sun aikaa enempää. Tosi paljon kiitos, kun osallistuit ja kiitos, kun tulit jakaa sun kokemuksia ja me jatketaan tästä eteenpäin yhteistyötä. Yes, kiitos teille.